vision. Ja tässä olisi Arno Ankka. Ja tänään me alkaa uusi sarja, jee! Jee! Ja mulla... Ankka, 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 no niin. Mulla on yhä siis jouluskinni päällä, koska nyt on kohti joulu, Kolmen päivän päästä. Mutta joka tapauksessa meillä tuli eilen, katso, ei tänään, mitä puhun eilen, tänään. Olli, älä juokse, sä menetät sun ruokapalkkia. Anteeksi, mun pitää shiftaa. Niin. Kaikki tää siemeniä. Mulle tuli, tai meille tuli eilen tota, tai siis tänään vitsi, mä sanon, mä en saa puhua. Eilen tänään tuli viesti meille Skypen kautta. Tuli Skype. Eilen tänään päivää. Tumatkaa meidät osamme päivää. Eilen tänään Skypeen tuli, ei mitä. YouTubeen tuli viesti. Semmoiselta tyypiltä, kun mä en muista sen YouTubeen nimeä. Se oli joku koulumaster. Mutta sen oikein nimi on Sami. Niin Samilta tuli viesti, että tehkää, tai uusi saaja idea. Se rakastetaan sua homosti. Se viesti näkyy tässä Mut kumminkin no. Niin, meille tuli viesti, että on, mutta otetaan tämän päiväksi. Me ollaan aika kauan, niin mä otan tämän. Aivan joo, laitapas päivä. No niin, tiesi, että me ollaan. Me cheatattiin heti sarjan alussa vähän mulla hommaa. Että tehkää Hardcore Survival Island-sarjaa. Mehän sitä tietenkin tehtiin. Se on meille kertonut jo 40 haastetta kiertyä, mitä meillä tehtiin tämän sarjan aikana. Me tullaan tekemään ne kaikki. Jos me ollaan tehty jo yksi. Ellei me kuolla siis. Olli, tuu tänne, niin tehdään se yksi haaste. Tehdään se yksi haaste, no niin. Tehdään täällä yksi haaste. Joo. Sanopas se haaste. Mikä me tehdään? Tehdään me se vesidungion. Yksi haaste oli, että löydä vesidungion, niin se on tuolla. Finen voimalla nostetaan render distance 14 ja... Tuolla se on. Siellä olisi yksi. Eli se tuli heti eka haaste tehty. Latappas nyt vähän nopeammin vittu. No niin, siellähän se olisi. Elikkä tämä siidi on siis ihan random siidi, minkä mä löysin tänään. Ihan vaan kun mä generoittaisin minkään fieldia. Ja tämä... Islanti, missä nyt ollaan. Tää ei oo Aldus Islanti. Mutta tää on se Aldus Islanti lähellä, kun tulee tänne. Tää on paljon paemmaa, että tää on vähän isompi, että se on enemmän puita, kaikkea tämmöstä. Et me käytettiin yhtä ohjelmaa, että me vähän lenneltiin ja katsottiin, että missä olisi saari ja tää nyt löytyy. Jep, tää oli niinku paras sai niistä kaikista. Mut kumminkin, niin jos sä haluat tän siidin ja pelaa itekin tällä, niin siidi olisi tossa. Että tota... Siidi on tossa ja... Vaikka videon deskissä ja... Joo, että jos te itekin haluat tulla pelaa meidän kattaa, siis... Ei pelaa meidän kanssa, mutta pelaa samaan aikaan kuin me. Niin. Ja sit painaa myös sitä F3, niin näkee koordinaatit. Joo, tässä on sitä saivis mulla tähän hetkellä. Älkää sitten kertoko meille, missä on oikein timontit on link. Mutta joten tapauksessa niin tota... Pari sekkaan hiljaisuutta vaan sillä, että okei. Okei, ei tässä mitään. Joka tapauksessa niin... meillä on siis 40 haastaa, se kirjoitti meille itse. No enää 39. Enää 39. Ja tota... Hue. Mitä meidän pitää tehdä? Siinä on kaikesta niinku, että tapa Elder Guardian, kaikki kolme ja tapa Ender Dragon, tapa Vithel. Vähän pöllin ehkä! Sitten semmosii helppoja, kuten et nuku kolme yötä putkea, kaikkea tämmöstä. Niin tota... Me tullaan tekemään näitä haasteita sen matkan aikana. Ja tota noin niin... Ihan siisti homma. Sitten meillä olisi teille semmonen spesiaali homma, mitä voitte tehdä. Vähän niinku interaktaa tän sajan kanssa, eli tota... Te voitte nimeä tän sajan, jos teillä on hienoja nimi-ideoita tälle sajalle. Laittakaa tonne kommentteihin, niin sitten tota... Tän sajan nimeksi tulee se nimi, mikä te haluatte. Tai mikä on siisteen meidän mielestä, niin laitetaan sen nimeksi. Että keksikää joku tosi hieno nimi. Mm. Niin se tulee olemaan sen nimi. Nyt vaan sitten toivotaan, että kukaan meistä ei kuole. Vink, vink, minä. Niin tosiaan, koska hardcore. Tämä on siis hardcore, joo kyllä. Jos olette huomannut noissa sydämistä jo, niin tämä on hardcore. Mä tapoin yhden possun ihan vaan BTV sitten, että joo. Riittää possut meidän possufarmiin tai jotain. Joo joo. Kaksi possua ja kaksi lehmää tarvitaan farmeihin. Yleensä. Ettei siinä mitään. Ja by the way, mun katsojille, niin mulla on tällä hetkellä Sfax teksturepäkki, tai sysepäkki päällä, koska se näyttää hienolta. Ja mulla on vanha kun on Faithful, koska Faithful. Mä oon kannut vaan tykkää tästä siis tosi paljon, en tiedä miksi.
Se on hieno, mutta... Ennen mä en tykännyt tästä yhtään. Nykyään mä oon silleen, on hieno. Ennen mä tykkäsin siitä tosi paljon, nykyään mä oon silleen hyvin. Joo. Ihan hyvä. Vähän toisinpäin kummallakin. Jepa. Mä oon heti menettänyt 4 hangapailia, niin se on oikein hyvä. Mitä vittua, mä en menettänyt yhtään. Mä oon vähän... Sä oot vähän juoksu. Juoksu, niin. Juoksu, koska juoksu on se oikea tapa sanoa juokseminen tai jotain. Jep. Mut joo, meillä on tässä tulee varmaan mielenkiintoinen saija. En tiedä kuinka tätä tulee kestää, koska me tulee vissiin kuolee aika nopeesti. Jakso ykkösessä, hei! Jep. Mä tiedän, mennään tonne katsomaanpa Elder Guardian jakso ykkösessä ilman mitään. Joo. Mä olin nähnyt jossain, että siihen tarvii tyyliin timanttikamat, ettei kuole. Joo. Varsinkin se respiration helvetti jos. En välttämättä sitä, mutta voi tehdä vaan noita... Kylttejä tai... Ei vaan noita... Saa ilmaa. Vatee beating potioneet. No niitäkin voi. Koska siis... Ja, tässä on monta tapaa. Niin on. Vatee beating potioneet on vaan kaikista helpoimmat. Koska 8 minuuttia pystyy hengittämään vedellä. Täysin ikäisen ison siis, tai pitkän siis. Yksi haaste tosiaan olikin, ettei kaikki potionit... Joo. Ei tarvi olla splash, mutta kunhan vaan... Niin... Oli silti vaimia täällä. No vittu todellakin. Onko sua... Hou, saat antaa sen mulle, niin mä voin ottaa mennä vähän siihen sen. Tässä on vähän dirttejä, jos ei ole jo. No niin, vois hypätä ravinneen, että tää sari loppuu tähän alkujansa. Juu. Pistä, hei, kato mä oon fiksu, mä heitän sinne vettä. Yksi haaste oli, että tee goble-generaattori, mutta sitten se voidaan tehdä joskus ihan myöhemmin, koska sitä ei oikein tarvii. Ei, mutta se on haaste, niin me tehdään se kyllä. No. Ei vaan heti. Plus mutiksen tarvii laavaa, niin mikä me ei sosta nyt. Niin. Tässä tulee ihan siisti. Ei syystä enkä ole semmonen, että niinku hankin loputon yöka homma itelläs. Ei niinku... Farmi justiin. Farmi tai sitten... Meillä on periaatteessa tosiaan, mutta toi ei oo niin täydellinen, niin ei nyt ehkä vielä lasketa. Ei. Sitten kun siitä tulee koko ajan sisään yökaa, meillä ei koskaan tuu, niin sitten kyllä. Sitten kun meillä ei koskaan nälänhälä. Nälänhätä. Hätää. Joo. Nyt pitäisi sitten päättää, että mitäs me tehdään tää asumishomma. Mä teen tähän näin tällaisen toteemin, että tässä on mun asumisalue. Okei. No, jos mä teen vaikka sitten tähän näin. Onks mä liian lähellä sua? Eiköhän toi riitä. Joo. Olisiko ollut hieno, jos mä olisin kuollut tossa? Mä oon heti tekee jo tämmöset nopeet talo itselläni. En ala niinku liikaa nyt koistele sitä, mutta tässä tulee niinku mun tämmönen eka. Mä nyt hankin meille näitä poreja. Joo. Ja sit mä jaetaan nää tosiaan. Joo, koska siis... Koska hardcore pitää olla vittu tiimityön saatana. Niin just, muuten kuolee. Tuolla onkin heti skeleton, mua rupee vähän pelottaa. Ankka, älä mee sinne. En meekään. Hyvää. Tehdään armoriit ja sitten vasta mennään syvemmälle. Jep. Niin tää oli ihan hieno kyllä. Mä olin aika yllättynyt siitä, että tää oli niinku tää oli mun viides yritys etsiä tämmöstä. Ja mä löysin tämmösen. Oli aika hyvä tuuri löytää tää siidi. Kyllä. Hitto. Pakarat jännittyy sellaista tahtia, että hui. Alkaako tuntuu kuumotuksen tunteet vai? Kyllä. Nyt saadaan vähän hiiltä vähän tästä. Saadaan tehty vähän suihtia. Kohta alkaa tulee yö. Ei niin vielä, mutta kohta. No onneksi mä oon maan alla, niin mua ei haittaa. Wow, voisi tehdä sen vanhan kunnon kikan, että tekee vaan pienen kuopan maahan ja ne sinne yöksi. Vois. Koska haetko jo vähän pelottaa yöllä. Yritetäänkö tehdä näistä jaksoista jotain about 20 minuuttia se vaikka? 20 minuuttia? 20 minuuttia sitten aina leikataan ja 20 minuuttia ja sitten... No sovitaan. Sullahan on se bandicampsin näkö. En mä nykyään kuulasi toisella tavalla, eikö sä muista? Okei, joo, no... Mut 20 minuuttia oli about niinku yksi päivä ja yksi yö taisi olla. Joo.
Ja siellä onkin joku antaa kuva uudestaan, niin mä katon aikaa, kun se on, niin mä tiedän sit siitä. Joo. Missäs mun kännykkä on? Mäkin olisin voinut laittaa ajan, mutta jos sä laitat, niin ei tarvi. Joo, mä voin katsoa vaan ajan sulle. Mä oon tämmönen aikamaisteri. Young Money Cash Cole. Young Cole Money Cole. Töitä muuta käsitysti Colea, koska pitää laasta, kun tää saa, niin. Tää vetää ihan kivasti. No mulla olisi nyt about puoli stackia hiilta, niin ihan muu. Okay. No niin, lisää rauda. Ai perkele, skeletonella, please homma. Älä vaan, oi vittu mä. Mutta joo, tää on muuten historiallista meidän kanavallaan sillä tavalla, että tää on MPL, missä ei oo mitään modeja. Alli. No mitäs? Mä katsoin Endermanin päälakea, mä pelkäsin, että se laskitaan, että mä katsoin sen silmi. Oh no. Mä säikähdin jo vitusti. Miten sä oisit kuollu nytte? Mä katsoin, että mikä musta tuolla oikein oli. Miten sä oisit kuollu nytte? Ankka. Silmi, jätkä pois! Ei vittu! Kaitsi sitä silmiä. Kuole! Karkuun, naurun, karkuun! Miksi meit kattois se silmi? Skeletonit, menkää pois! Okei, okay, hyvä. Mua olisit kaitsi sitä hiton Endermanin silmi. Ei vittu! Jees, mä oon turvas. Okei, okay, hyvä. Mä olin silleen, että Anko yksin kuolee tässä eikä säksäs. Mä olin niinkun, kun tiiäksä ravineessa on niinkun vähän niinkun tää yläpuoli ja alapuoli. Niin. Mä olin täällä ylhäällä, mä mainasin, että skeleton ampuu mut alas. Oh no. Ja mun piti raivata tien jonkun neljän skeletonia Endermanin läpi. Ai joo, ois pitänyt, niin mutta mä olisin unohin sanonut katsojille, että huomannut jo, niin meidän päällä, meidän nimien alla näkyy meidän heltit, puskupaa tai täbiä ei näkyy myös heltit siellä. Jep. Just tämmöisessä tilanteessa, missä Ankka esim. Tekee tämmöstä, niin sit mä voin nää katsoa, että miten... Sä voit vähän spekteittää, että miten popeilla menee. Niin. Ihan paite vei mulla tätä jouluskin, niin kun se olisi joululähdystä. Ja mä tässä mainitsin. Joo. Ja sit jos ette ymmärrä mikä tää jouluskinni on, niin mä en tee niinku vähän niinku tontuskinnin. Mut sit tää on vähän tämmönen, no. Näyttää mun joku vihreä juhlapaita, mut kaipa sen ton täpeeksi. Jep. Ei! Skeleton lopeta jo! Oh no, sen takaa tulee pimeet. Sen takaa tulee pimeet. Mä jätin sut jo rauhaan. Oh no, mä oonko pelottaa. Mene pois. Mä tähän on yksi tiedä sen suunnitelma, että me ei vaan teen maan, ei, ei en maahan. No mä oon tällä hetkellä reijässä, koska vitun skele... Ah! Joo, mä teen nyt reijän maahan. Mä kiipeen ylös. Helvetin skeleton. Mä oisin nyt niinku... Raakaa piffi. Mä oisin nyt niinku maan alla. Nonni. Hyvä eka jakso. Jep, mä en... Joku mun katsoo, että mä ois nää mitään, koska mulla on niinku... Ei oo toitse eikä mitään. Niin. No sähän voit kaivaa siellä, jos sä löydät jotain rautaa sattumat. Ei! Joo, mä voin vielä kaivaa tästä. Lopeta! Anka, älä please kuha, että sekä saksas. Don't do this to me. Älä anna mulle nyt paineet. Mulla on kyllä ruokaa, että mä saan mun HP regeneroitua. Mä oon vaan raakoja, niin mä en oikein tykkää. Mulle ei pitää syödä edes. Raakaa. Mulla ei tänne soo yökaa tähän hetkeen. Skeleton. Mulla on kaksi yökahanger-hommaa. Ruokahanger-homma. Ai muuten, oh my god. Nääkään kuoleminen asia. Mm. Niin. Niin nyt sitten kun tää on hardilla, niin nälkä oikeesti kuole. Kai. Niin. Ei siihen kai muuten kuollut. Kai. Mä en nyt ihan tarkalleen muista. Me voidaan... Sen takia kun nähdään, niin aina mulle vähän ruokaa, että mä kuolen no, no joo. Kai mä voin. Kunhan mä nyt selviin mun furnasen ja worktablen ääri. Vähän paistetaan ryökkää. Mä lapaten vei kuottu nyt 13 minuuttia. Okei. Okay. Eli kapot, kun tää yö on mennyt, niin sit on niinku yksi jakso. Jep. Hei, mä sun nimen, Näetkö? Näen. Ai piffi, ei vittu. Mä oon kyllä sun päin. Tuu vaan. Tehäs uus homma ja sit voidaan tehdä vaikka kivimiekka, niin oikeesti voidaan olla kuolematta. Näin. Nyt mennään skeleton, mä en pelkää sua. Täydet HP ja kivimiekkaa. Sä et voi mitään mun homoudelle, ei kun siis. Lisää rautaa. Kohta ollaan muuten tehty haaste, että 32 rautaa hankitaan. Onks sun niin paljon rautaa jo vai? Mulla olisi nyt 29. Aattelin mä en sun nimeä enää.
God damn, mä menen takaisin sinne, missä sä näit sen. Joo. No niin, mä oon siinä. Ei! Skeleton. Taaksepäin, missä sä oot? Skeleton. Miks mä en näe sun nimeä vieläkään? Mä otan skeletonit olleet tai kaksi. Olli. Mä näen nimeä vieläkään. Olli Hardcoressa, kaksi skeletonia vs minä. Oh, ja rautamiekka. Hei, näin sun nimeä niinku välillä. Ja mä etän tuosinnutkin sinne päin, missä mä näin sen. Ollaanko me niinku samalla tasolla vai? Ei ole, mä oon yläpuolella. Okei. Mä oon vähän sivussa, vähän yläpuolella. Onks toi sun nimi? Ei. Mä näin sun nimen taas, Mä en taida nähä sun nimen. Mut tuu nyt sin... Eikö mä näen sun nimen tuolla? Lol. No, tuu tänne. Onks mä hieman kaukana? Oot se kyllä aika kaukana. Omaka, mä kuulen skeletonin ääniä tässä. Meni kaksi skeletonia vs minä. Nyt mennään. Aaaaah! Ykkösellä meni! Ykkösellä meni, homo. Vittu, mä oon paras. Oh. Nyt mä oon tässä hävinnes nyt. Okei. Okay. Ootko muka? Oh, mä tein just jo iän tähän hävinneen. Aivan, mä näinkin sut. Moi vaan! Missä oot? Optifine voimaa. Missä oot? Tuolla, moi vaan. Mutta... Hän pelottu tuotteet alas. Mä etän jotenkin päästä sinne. Joo. Ilman, että mä kuolen. Onko sulla aseet? Ei. No. No joo. Olin sanomassa, että vittu tee, mutta... Voin mä tehdä kyllä nopee, mutta... Ettei ne bossuttuu sun takaa ja sit tappaa meidät molemmat. No hitto mun... Ei! Niin mä otan nopee... musiikin alemmaksi. Jostain kyllä tuossa alemmaksi. Noni, niin. Kivimiekkaa. Ja kuin tää on Andesite. Cobblestone, näin. Kivimiekkaa. Time to strike. Yks meidän oma haaste voisi olla, ettei tehdään kaikki achievementit. No, kai. Tosi se on oikeastaan aika vaikeet, koska yksi achievementti, että pitää olla kaikilla biomeilla. Niin, jos... Ja jos. Meidän pitää olla vaan tällä yhdellä saarella, niin jos ei. Jos ei. Näin hitsi, tässä on paljon näitä hiiltä. Noniin, I'm here now, Anka. Onko se niinku missä siellä? Tässä on vieressä. Päivä vaan. Päivätä vaan. Onko se antaa mulle vähän yökaa nyt? Mä en kuule. No, ne on siellä mun uunissa. Ai ja... Yksi helttipa enää. Eli ei heltti vaan, kun siis joka puolella. Vähän pelottaa jo, että tuota... Mä en sano, että on pitää voimaa, ettei lyö toisiaan, mutta niitä on jo PvP. Ei oo PvP. Mä otin sen pois, koska... Oi! Skeleton! Hui. Mä tuun pelastaa sut. Vesi ja skeleton ei oo hyvä asia. Vitu vesi. No niin, mä pelastan sut. Aaaaah! Jeijaa. Niin missä sun uuni on? Se ois niinku tuo noin. Aha. Okei. Mä jään tänne vielä mainaan, niin messään sinne. Mä menen sinne sit. Siellä on, onks siellä kolme piffiä, niin ota vaikka kaksi ja jätä mulle yksi. Tänne kato nyt paljon siellä on. Puol helttibaaria enää. Siis yökabaari, hitto mä sanon. Helttibaaria joo, tota noin. Ja mä nyt otan vai. Ei Olli, haaste tehty. Hankin 32 rautaa. No niin. Kaksi haastetta jopa tehty tänään. Se ei nyt ne kaksi, niin sulle jäi tää yksi vielä tänne. Okei. Okay. Se on heitä se tänne alas. Siellä on muuten zombi. Missä? Ai tossa noin. Moi zombi. Noniin. Niin Monster Hunter. Tässä piffi. Joo, täs näin. Melkein sai kopea. Nyt se meni maahan, mut se ei ehtinyt olla siellä. Mitä kolme viittä sekkaa se oli? Joo. No mutta Janka, eikö jakso olisi niinku tässä näin nytte? Onko? On. No. Kyllä se nyt vähän yli 20 voi mennä. No okei. Okay. Sä otan nyt jopa kolkut sit. Katso nyt. Sitten kun päivä tulee, niin voidaan lopettaa siihen. Joo. Ui. Mä silleen, hei mä tappaa Endermanin, ehkä en. Hei kato, kyllä mä saadaan se tapettua helposti. Mä olen tosi hätähalas, säätänä! No niin, Enderpearli! Mitä vittua, se ääni kuului kaksi kertaa. Hyvä. Se kuolema ääni kuului kaksi kertaa, mä silleen käydin, että sieltä tuli toinen. Ihana. Se hitanta on hyvä, niin sitten säästet sen, niin voidaan
sinne tota... Strongholdiin. The Endiin. Säästään noita. Ja hyvähän tää on kyllä alkoi, ei edes mitään. Ei edes mitään. Mä siitäkin vähän minettäin, että näet tässä vaan. Hita kumminkin taitaa aika hitosti nyt. Mä uskoin, että pitäis mennä rikki. Joo, mun pikki meni rikki. Pikki meni rikki. No nyt mullakin meni. Niin jos, on vielä kivi. Ei oo, käänny mitään. Pienet jämät kivestä. Käänny mitään, hei. Mä sä nyt mitään, hei nyt mitään siinä, hei niin. Mähän rupeen jotain. Mä en typesi mitään niinku mitään. Mähän rupeen. Anna toi päivä nyt vaikka. No niin. Pitäisikö se jakso sitten lopettaa tähän näin? Vielä kaksi rautaa, niin mulla on stack. God fucking dammit. No, kai mä hankitän. Joo, no mutta kysyä tämän videon. Toiseksi sitten. Muistakaa nimetä tää saa ja muistakaa, että kommentteihin nimi-ehdotuksia, niin sitten mä päätän siis vaiheessa. Ja sitten ehdottaa muutenkin lisää näitä haasteita. Jep. No niin, lisää rautaa. No mutta joka tapauksessa niin... Ei sitä muut, mä oon tapuun. Stack rautaa olen minä. Ja mä oon myös. Hei hei. Moikkelis moi.